Moikka ja tervetuloa uuden pariin. Tällä kertaa mä vaan tämän joulukalenterin ja sitten vasta toisen joulukalenterin. Tämä on toinen luku. Okei, mä sain jonkun tämmösen. On tää nyt joku lehmä tai tämmönen. Nostetaan. Viisi kautta viisi. Nämä suklaat on vaan niin hyviä. Nyt mä oon tästä kalenterista kakkosluukun. Ja kakkosluukku löytyy tuosta. Mä olisin, jos mä arvasin, että no, tästä oli tämmönen talo. Maistetaan. No suklaat on vaan niin 5/5. Ei oo muuta varmana tulossa mitään suklaata, mikä ei edes 5/5. Mut kiitti katsotte mutta silloin eilisestä sitä jutusta, niin Insta-jutusta, mä vaan vahingossa sanoisin, että tilatkaa Instagramista mun YouTube-kanava. Mut mä tarkoitin sillä mun Insta-tiliä ja mä laittanut siihen kuvauksen. Ensi videossa, moikka!